Se on Vespa tässä, morjes. On netissä ollut mielenkiintoista keskustelua ja ihmettelyä siitä tiettyjen skeptikoiden kesken, kun mä oon jakanut informaatio Elena Dunanin lähteistä sekä Svarun lähteistä. Ja se yleensä se keskustelu menee about tälleen, että mä jaan jonkun artikkelin tai jutun siitä ja sitten ne epäilet, että okei, mitkä on tieteelliset todisteet, onko tieteellisiä todisteita ja muuta. Ja ne ei avaa sitä linkkiä, ne ei tutki sitä lähdettä, ne ei tutki sitä lähteen niin kuin materiaalia. Ja sitten siinä keskustelussa oletetaan ja sanotaan, että okei, mulla ei ole tieteellisiä todisteita, joten mä oon väärässä tässä asiassa ja mun ei pitäisi niin kuin jakaa tämmöistä informaatiota. Ongelma on siinä, että nämä henkilöt eivät ole muodostaneet informatiivista mielipidettä. Se mielipide perustuu siihen, että mä postaan jotain ja sitten siihen reagoidaan. Ja se, että mä lähden postaamaan jotain, niin mä kerron mun prosessista. Mä en ole sillä, että mä katsoin jonkun oikein, ja olipas hauska juttu tässä. Vaan esimerkiksi mä oon Svarulta katsonut satoja videoita. Mä oon katsonut Cosmic Agencyä melkein alusta asti. Sitten noin Svarun omat videot melkein kaikki. Eli mä oon tutkinut sitä informaatiota. Mä oon vertaillut myös muihin lähteisiin. Mä oon verrannut Elena Dunania ja Svarun informaatio keskenään. Mä oon vertaillut muita informaatiolähteitä. Ja sitten mä oon ruvennut jossain vaiheessa jakamaan videoita myös. Koska mä oon sitten voinut itse sanoa, että okei, tää on luotettava informaatio. Ja tällä videolla mä haluan näyttää vähän mun tuloksia, tutkimuksen tuloksia, miksi mä pidän Elena Dunania ja Svaruta luotettavana lähteenä. Tämä ei ole pelkästään mun mielipide, tämä perustuu muidenkin. Ja silti se on ihan ok pitää näitä asioita hörhölynä tai uskontona ja muuna. Mutta ei ole pakko uskoa, mutta koittakaa ymmärtää. Eli kannattaa perehtyä siihen informaatioon ensin ja käydä sitä enemmän itsenäisesti läpi. Ei pelkästään luottaa siihen, mitä mä postaan, vaan menkää tuonne Svarun kanavalle, menkää Kosmiketsesi kanavalle, katsokaa molemmista 10 videoa. Sitten voitte aloittaa ihan kriittisesti tai ihan sama mikä tai alkuletossa on, mutta katsokaa 10 videoa molemmilta. Ja sitten muodostakaa sitä mielipidettä, onko niissä jotain, mikä olisi selvästi valhetta esimerkiksi. Koska jos joku keksii vaan päästää juttua ja juttua tarinaa, tarinaa, lisää tarinaa, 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 se kertoo sitten planeetasta taas viikon päästä tälleen näin. Ja jos se valehtelisi, niin se puhui sitten se pussiin koko ajan, koska ihminen, joka valehtelee, keksii tarinoita, niin sen aivokapasiteetti ei muista. Siinä ei mene muistikapasiteettiin, kun se vaan keksii ja valehtelee asioita, ne ei perustu tietoon sen muistiin. Niin silloin, jos se viikon päästä ottaa jonkun uuden asian taas puheeksi, niin siellä pitäisi tulla ristiriitaisuuksia sen aikaisempaan kertomuksiin esimerkiksi. Se on todella helppo esimerkiksi oikeudessa saada ihminen kiinni valheesta, koska se puhuu itsensä pussiin. Se tarina muuttuu koko ajan. Svarulla tarina ei ole muuttunut. Se on tuottanut tähän hetkeen, onko se jo 600 videota yhteensä. Osa on Cosmic Agency-kanavalla, sitten se alkoi tekemään omalle kanavalle. Se omalla kanavalla on nyt 443 videoa, puolet on espanjaksi, puolet on englanniksi. Eli yli 200 videoa sillä omalla kanavalla. Se tekee joka päivä videon. Ja siellä on ne aiheet on tähtitieteestä, avaruusalusten teknologiasta, eri avaruuslajeista, filosofiaa. Siellä on niin kuin laidasta laitaan. Eli silloin ainakin todella iso, jos se valehtelisi, niin se pitäisi olla todella iso niin kuin tietotaso siitä. Ja sitten joku rupesi käymään sellaista metatasoargumenttia tuolla Facebookissa, että kun hän kertoi muun muassa Tauri P, mikä Tauri 13 P tai jotain, millä kutsutaan myös sitä prosionia. Se ei tarkoita itsessään, että se puhuisi totta. No ei. En mä missä vaiheessa, mä en ole, se ei ole mun argumentti ollut, mä oon jakanut sitä informaatiota, mutta pointti on siinä, että se ei todellakaan tarkoita sitä, että se olisi valhetta. Se, että meillä on jotain, mitä me voidaan varmentaa. Vaan päinvastoin, se ainakin, sit voidaan antaa puolipistettä, että okei, ainakin me tiedetään, että se planeetta on olemassa, että se ei keksinyt päästään sitä. Ehkä se luki jostain sen, mutta se on informaatio, mitä me voidaan varmistaa. Se ei itsessään kumoa sitä, ymmärrätkö? Se, että kun porukka lähtee hyökkäämään sitä mun argumenttia vastaan, että niin kuin sillä oletuksella, että mun pitäisi todistaa se mun argumentti tai jotain. En mä mitään argumentteja esitä. Mä kerron nämä aiheet, mitkä on näin, että saatte itse muodostaa niistä oman mielipiteen, mutta sen, minkä takia mä oon tätä mieltä näistä asioista ja näihin varmentavia faktoja, ja tässä on aika paljon todisteita, jos lähdetään tieteestä. Ensinnäkin se ristivertailu, mistä mä puhun, on just se, että tutki sitä informaatiota laajasti, katso, onko siellä mitään ristiriitaisuuksia, vertaile sitä muihin informaatioihin, kun huomaat, että muutkin lähteet puhuu samoista asioista, niin silloin luultavammin on olemassa todenperäinen asia, jos puhutaan vaikka blairilaisista ja monet lähteet puhuu samalla tavalla niistä. Sen sijaan, jos tutkitaan esimerkiksi rikosta ja joku sanoo, että näin tapahtuu ja toinen sanoo, että näin tapahtuu, toinen sanoo, kolmas sanoo, että näin tapahtuu, niin huomataan, että se tieto on keskenään, että joku valehtelee tässä tai kaikki valehtelee ja silloin sitten selviää se homma. Mutta tässä on niin kuin tämä ristivertailun läpi menevää tietoa. Mennään nyt niihin todisteisiin.
että miksi mä oon tätä mieltä. Mä haluan näyttää tämän keissin, koska mä en jaksa aina vastailla noihin kommentteihin, kun siinä... Mä teen kerran nyt tämän puolen tunnin tai tunnin luennon, mikä tämä onkaan, ja sit mä en enää... Mä linkitän tämän videon sitten aina jatkossa, mä en jaksa selittää eri henkilöinä uudestaan. Toivon, että katsotte tämän kokonaan. Että tämä on lähinnä niille, jotka ei usko, mutta niillekin, mitkä uskoo, niin... Ja oot tutkinut ehkä tietäkin näistä asioista, niin ehkä syventää myös teidänkin tietoa sitten lisää. Joten hyvää smoothia. Tropika parasta. Aina pitää olla banaani ananas molempiin sekaisin. Ja sitten tuossa on vielä toi missä porukka ei karkeasti tykkää tuosta. Nyt en muista tuon hedelmän nimeä. Sanotaan sitten oliviksi. Okei, mennään tota... Mennään tänne. Eli Svaru Official. Tässä on tämä kanava, mihin te voitte tutustua. 43 videota. Espanjaksi enkuksi. Täällä on ihan niin kuin laidasta laitaan. Miksi hän on luotettava lähde? Hän on antanut informaatio, ei pelkästään hän, myös muut siellä väitetyllä aluksella. Nämä väitetyt henkilöt ovat antaneet Cosmic Angelsin kanavalle informaatiota. Ennen kuin hän rupesi tekemään omia videoita, Kosia tekee. Kosia esiintyy näillä videoilla omilla kasvoilla, antaa sitä informaatiota. Joku voi sanoa, että Kosia on nyt keksinyt tämän koko tiimiä tai koko tarina. Sitten se on tehnyt toisen kanavan, nyt se tekee kahdelle kanavalle samaan aikaan videoita ja muuta, mikä olisi käytännössä mahdotonta. Svaru tekee joka päivä videon enkuksi ja videon espanjaksi. Sitten viikonloppuna se tekee, oliko se yhden enkuksi ja yhden espanjaksi. Jotain tämmöinen kuitenkin, se tekee niin kuin käytännössä 6 videoa enkuksi viikossa. Mutta esimerkiksi tämmöinen henkilö kuin Dale Harder, entinen NASAn insinööri, on päässyt myös livenä keskustelemaan Svarun kanssa. Ei pelkästään Kosia, vaan myös Dale Harder. Ja siitä on sitten tehty muutamiakin videoja heidän välisestä keskustelusta tänne Cosmic Agency -kanavalle. Dale on itsekin ollut siellä haastateltavana ja muuta. Dale on päässyt... asioista, avaruusasiasta tietävänä insinöörinä kysymään tieteellisestä näkökulmasta livenä Svarulta. Eli jos tässä olisi joku henkilö, joka kusettaa Daleä, joka on NASAn entinen insinööri, niin sillä ainakin pitäisi olla helvetimoinen tietotaso, valmiiksi opiskeltua tietoa, että se pystyisi antamaan informaatiota ja menee läpi NASAn entiselle insinöörille. Mutta se selvästi tietää, mistä puhuu, eli... Sopii siihen teemaan, että kyseessä on avaruusaluksella toimiva henkilö, joka tietää avaruudesta ja planeetoista. Tässä on tämä video, minkä suosittelen katsomaan. Force Field, Starship Engineering and Navigation, Jassivi Dale Harder. Tässä on tämä Dale Harderin ja Jassin välinen keskustelu. Ja näitä svaruitaan, näitä on Marisvaru, sitten on Jassisvaru ja muita. Ja se on sitten pitempi story, miten ne liittyy toisiinsa ja miten ne siellä aluksella on, mutta tässä on tämä tieteellisen näkökulma, miten ne alukset toimii, minkälaista teknologiaa ne käyttää, miten antigravitaatio toimii ja niin edespäin. Ja selvästi NASAn entinen tiedemieskin oppi tässä jotain. Ja hän on sitä mieltä, että tämä on aito lähde. Hän on päässyt livenä keskustelemaan. Eli tässä on yksi mun mielestä todiste siitä, että on oikea keissi. Mennään seuraavaksi Elena Dananiin. Elena Dananilla on valtavasti myös videoita. Hän kertoo olevansa Galaktisen federaation tämmöinen lähettiläs. Hänellä on implantti, jonka kautta hän saa tietoa ja hän jakaa. Nämä ei ole mitään kanavointeja, vaan hän on suorassa viestivaihdossa sen implantin kautta. Hänellä näytetään muun muassa sen kautta visioita. Hän pystyy näkemään suoraan, mitä joku toinen näkee siellä aluksella. Ja hän on sitten kirjoihinsa muun muassa kuvannut näitä lajeja. Onhan 150 lajia nyt piirtänyt sitten, mitä hänellä on näytetty. Ja siinä kirjassa on myös sitten, mulla on itse asiassa kirja tässä, mä voin näyttää sitä myös. Siellä on informaatiota muun muassa. Sellainen informaatio, minkä Elena Danani kertoi tiettyyn planeettajärjestelmään liittyen, mitä ei ollut missään aikaisemmin ennen. No sehän pystyy keksiä vaan, että tuolla on nyt joku planeetta... Tuo kaksi planeettaa kuuluu tuohon tähtijärjestelmään, mitä ei ole löydetty. Se pystyy keksiä sen asian. Meni 2 vuotta, niin NASA löysi ne planeetat ja on varmistanut. Ei ole ensimmäinen asia. Eli vaikuttaa siltä, että Elena Dananilla on jotain sellaista informaatiota, mitä muilla ei ole. Eli se luultavasti on silloin oikeasti yhteydessä.
Aika hulluja juttuja vai mitä? No mennään katsomaan. Täällä on analyysi tehty. Tässä on useampia Elena Danani väitteitä, mitkä on voitu sitten varmistaa muista lähteistä, jopa NASAlta. Eli tvmatrix.net kautta Elena Danan. Tuolta voi sitten itse käydä tsiikaus. Näitä on todella paljon, mä en käy tätä kokonaan. Mutta tässä on nyt kolme esimerkkiä tässä alussa, niin näitä kummat näitä oli listattuna. Tätä ei varmaan päivitetty vähän aikaa. Täällä ei ole varmaan 22.4. Mä katson täältä lopusta. 22. Nämä loppuu johonkin 23 vissiin nämä tiedot. August 23 on uusimmat. Täällä on tosiaan paljon, mutta tässä on kolme esimerkkiä. Tässä on tämä, mikä on siinä kirjassa, mikä Elena Danan julkaissut, mikä mulla on. Tämä on julkaistu tosiaan, voitte senkin tarkistaa se kirjan julkaisujan kohdan. Eli januari, onko tuo nyt helmikuu? 22. Eikö siis 10. helmikuuta 2022 Elena tunnisti kolme planeettaa Proxima Centaurin systeemissä 2 vuotta ennen kuin NASA verifioi ne. Eli ne on tässä. Kuva ei saa isommaksi, joten mä katson tästä kirjasta, koska mä tiedän, että ne on tässä kirjassa. Varmistetaan tämä tieto, mitä tuossa väitetään. Proxima Centauri. Täällä jossain, mua kiinnostaa hirveästi noin tähtijärjestelmät ja muut, missä on elämää, niin niitä mä oon tosi paljon tässä sitten katsonut. Ja tietysti noin lajien. Täällä on muun muassa sitten Plejadien tähtijärjestelmä, tuossa on Siriuksen myös, mutta Proxima Centauri 2. Centaurian Systems. Se on tää. Joo, Alpha Centauri. Eli tässä on Trypanus in Proxima Centauri System 2. Eiku system Proxima Centauri System 2 years before. Joo, okei. Okay. Eli mistä planeetoista tuossa puhutaan? Kolme planeettaa, jotka on Proxima Centaurissa. Tässä on Proxima Centauri. Ja kuihin toi näkyy, mutta tuossa lukee Meton ja tuossa lukee Selo. Eli nämä kaksi, mä en tiedä, onko nämä kaksi ne, mitä me tunnetaan aikaisemmin. Mutta sitten Elena on kuvannut tässä lisää näitä planeettoja. Ja ilmeisesti näistä kolme on sitten nämä, mitä on myöhemmin sitten on NASA varmistanut. Eli täällä on käsitäkseni, täällä oli varmaan se eriteltynä tässä, katsotaan vielä. Februari 10. 2022. Tämän haku Proxima. Kyllä. Tässä on tämä kirja Kiss from the Stars. Koska tämä on julkaistu? September 3. 2020. Tämä on ollut täällä Amazonissa kauan myynnissä. Publication date 2023. Näitte ton sivun, minkä mä näytin siitä. Ja sitä kiertää 3 asuttua planeettaa plus 2 plus muutama planetoidi. Eli nämä on ilmeisesti tämä Meton Selo. Sitten tämä on ilmeisesti asuttuja planeettoja, mutta planetoida, ja miten tämä nyt menee? Niin, Proxima Centauri, joo, eli tämä on nyt Beta Centauri, tämä on eri, sori. Eli tämä Selo, Meton, ja ilmeisesti tämä on asuttu, sitten on tämmöisiä planetoida, mitkä on pienempiä. Eli NASA sitten tuli noissa tutkimuksissaan varmisti sen, että 3. planeetta löydettiin Proxima Centaurista. Ja punainen niin kuin pieni tähti, punainen tähti. Joo. 3 asuttua planeettaa kiertää Alpha Proxima Centauria. Ja 4 sitten, ainakin 3 näistä on elämää. Ja
Tässä on, huoma, februari 10.2022. September 3.2020. Ja 22. Tässä voisi sitten joku skeptikko sanoa, että sattumaa. Hän vaan keksii planeettoja nyt sattumalta, NASA sitten löytää jälkeenpäin, että siellä onkin enemmän planeettoja, mitä me on tiedetty. No, sattumaa tai ei, Neil Donan on kertonut, että siellä on enemmän planeettoja kuin me tiedetään, ja se on nyt varmistettu. Se on vain yksi näistä esimerkkeistä, että on täällä enemmän. Eli Thorhan on se tietolähde, mikä antaa Elena Donanille tietoa. Hän on tota Galaktisen federaation henkilöstöä. Ja Thorhan sanoo, että tarkkailkaa Neptunuksen aktiviteettia, mitä tullaan julkaisemaan. Sitten menee 2 viikkoa, niin NASA julkaisee artikkelin, että uusi tutkimus löytää, että Neptunuksen toi lämpötilat on muuttunut oudolla tavalla. Ja hän on sanonut 2 viikkoa ennen juuri, että tarkkaa Neptunuksen aktiviteettia. NASA oli ensimmäinen lähde, kun teki tästä artikkelia ja tutkimuksen, huomasi, että siellä on jotain tapahtunut. Ketään amatööriastronauttikaan ei huomannut sitä ennen. Eli Thorhan kertoi sitä aikaisemmin. Sitten Thorhan kertoi siitä, että kun niillä on joku operaatio siellä, että siinä oli käytetty maanjäristysasetta tai jotain Marsissa, niin sitten viikon päästä NASA raportoi, että siellä oli suurin maanjäristys koskaan. Eli voidaan nämäkin varmistaa tästä. Noin oli esimerkkejä. Neptunus. Neptu. Okei. Tässä on nämä viestit. Tämä video on annettu vähän päällä vuosi sitten, Mars 29.2022. YouTube ei näytä tarkkaan näitä vuosia, kun se ei näytä. No tossa näkyy painon, niin 29.3.2022 on tämä video. Voitte katsoa, että mä oon katsonut aikaisemmin tarkistanut, tämä pitää paikkansa. Tässä puhutaan juuri, mitä tässä sanotaan. Silloin hän sai informaation muutoksista meidän solarsysteemissä. Ja tässä on siitä sitten lainaus. Siinä on mennyt aluksi ja niin edespäin. Ja seuraavaksi ne on menossa, Neptunus on seuraava. Ja tulette kuulemaan Neptunuksesta pian. Ja eli ne pyysivät, niin kuin antoi se vinkki, että tarkkaakaan Neptunusta. Ja tuohan antoi ymmärtää, että siellä on yksi arkki, eli iso alus siellä Neptunuksessa. Ja sitten se tulee sitten jollain tavalla julkiseen tietoon myöhemmin. Ja tosiaan tässäkin meni sitten 2 viikkoa, niin sitten julkaistiin sitten. Eli tämmöinen julkinen paperi. Eli siellä on huomattu tämmöistä muutosta. Voitte lukea tuon tarkemmin, jos haluatte. Ja sitten NASA julkaisi siitä myös, että siellä on tämmöisiä outoja lämpötilamuutoksia, mitä ei osattu odottaa. Eli viittaa se, että ne ei ole luonnollisia, joka viittaa myös siihen, mistä Elena minua on puhunut. Siellä on, sitä on pyydetty tarkkailemaan. Siellä on annettu pieniä vinkkejä suoraan tälleen. Taas toi kuvake vielä. Tässä on myös hyvä. Tämä ei ole edes tänne vinkkaus, vaan suoraan Thorhan on puhunut siitä, että on useita noita maanjäristyksiä Marsissa ja viikko myöhemmin ne saa raportunut siitä. Eli tässä on mitä Eledon on kirjoittanut 29.4.2022. Ja siitä on eräkin se, että siellä on ollut useita terraformioperaatioita, eli siihen sitten liittyy nuo maanjäristykset. Ja viikon myöhemmin NASA on sitten raportoinut siitä, tässä videolla kerrotaan myös siitä. Näitä on sitten todella paljon.
Todella paljon kaikenlaista. Katsotaan se lista vielä tuosta. Ja Thorhan julkaisi silloin Elenan kautta 2021 juuli 17. Et Jupiterissa on ollut semmoisia miittinkejä, missä on tehty tietynlaisia sopimuksia. Ja ne korreloi suoraan tämmöiseen Artemis-akkordiin, mikä on olemassa myös, mikä on sitten eri maiden välinen sopimus. Ja se liittyy nimenomaan näihin avaruusjuttuihin. Eli täällä on Artemis-akkordi. Non-binding bilateral arrangements between the United States government and the Ottawa governments at the telepathic norm to be followed in outer space. Eli tämäkin korreloi suoraan, että teollisia sopimuksia on tehty ja sitten siihen niihin liittyy myös tietyt niin kuin kansainväliset jutut. Sitten tämä Commander Ardana puhuu siitä, että 2023 tulee olemaan vuosi, kun isoja löytöjä tehdään pyramideen liittyen, ja silloinhan tuli muun muassa, sieltä löydettiin taas jotain uutta. Eli toikin mätsää. Ja sitten mä puhuin siitä just toi Ravenrockin kompleksissa, missä oli se kokous. Niin sekin on sitten tietyllä tavalla varmennettu. Näitä on aivan valtavasti, nämä vasta vuoteen 2023. Eli kantsi seurata. Elena oli muuten vähän aikaa, sitten oli taas joku itse asiassa videolla itse kertoi siitä, miten oli taas. Se oli puhunut tietystä alueesta avaruudessa taas, ja siitä meni taas joku viikko, niin NASA on sitten kääntänyt huplen juuri sinne ja tehnyt jonkun löydön sieltä. Eli näitä löytyy, eli jos tätä tietoa oikeasti saa olla kriittinen, ei tarvitse uskoa, mutta koittakaa ymmärtää, kun te tutkitte näitä asioita, vertailette niitä, muodostatte sen informaation kautta, lähdekritiikki, okei, joo, se ei tarkoita mikään, okei, joo, lähdekritiikki, ei tämä Helen Ranan ole mikään tiedemies, ei se ole tehnyt mitään tieteellisiä tutkimuksia, mutta jos on henkilö, mikä on yhteydessä tonne, niin miksi sen tarvitsisi? Jos se on yhteydessä sinne ja se oikeasti on yhteydessä sinne, niin sitten pitää tutkia sitä yhteyttä ja sitä informaatiota, mitä se antaa ja vertaa sitä, että onko mahdollista. Tässä oli nyt useita esimerkkejä, mitkä on mätsänyt ja mitkä on varmennettavissa olevia juttuja, mitkä Elena Danan on muun muassa tässä kirjassa antanut ne planeetat ennen kuin NASA löysi ne. Joten mun mielestä se parempaa niin kuin todistusta ei voi olla, kun se, että tämä antaa tarkkoja tietoja siihen, että Neptunus pitäkää niin kuin huomioon Neptunuksessa, ja huomataan, että hei, siellä on odottamattua lämpötilan nousua, mitä ei osata selittää. Ja sitten suoraan puhutaan, että Marsia terraformataan, ja että siellä käytetään maanjäristysaseita tai jotain. Ja sitten löydetään niin kuin odottamattomia korkeampia maanjäristyksiä, mitä ei ole koskaan Marsissa aikaisemmin mitattu. Joten tämmöistä. Ja NASA:n entinen insinööri Dale Harden on päässyt suoraan tutkimaan itse ja kysymään Svarulta tieteellistä informaatiota avaruusmatkustuksesta, miten ne alukset toimivat, mitä teknologiaa niissä on, mitä tieteellisiä lakeja meidän pitäisi ymmärtää tuohon liittyen ja niin edespäin. Ja Dale Harden on itse ainakin vakuuttunut siitä ja hän on päässyt itse tutkimaan tätä ja suoraan kysymään. Ja yksi, mitä mä haluan sitten myös tässä, jos on skeptinen vielä miettii, ja, niin tutustukaa noihin sisältöihin itse, että muodostaako oma mielipide, ei tarvitse muodostaa mun videoiden kautta mielipidettä. Toinen on se, että Cosmic Agencylla on aina välillä näitä Q&A-juttuja, missä pääsee livessä kysymään. Hänellä on sitten yhteys sinne alukseen, kyllä, netin kautta, kyllä. Heillä on kappas vaan semmoista teknologiaa, itse asiassa meidän teknologiaa he käyttää siihen, koska heillä on holografista se oma teknologia, mutta he käyttää meidän teknologiaa ja he pystyvät kirjautumaan meidän satelliitteihin, joiden kautta he sitten pystyy satelliittiyhteyksien kautta netti, hän menee monesti myös, niin he pystyvät sen kautta sitten olemaan kosiaan yhteydessä viestinvaihdolla, eli chatissa voi esittää YouTubessa kysymyksiä ja sitten niistä poimitaan parhaat, mitkä Gosia sitten esittää sinne viestinvaihdolla. Se on käsittääkseni Discordi, missä ne keskustelee. Ihan sen kautta sitten vastauksia.
Esittäkää sinne hyviä kysymyksiä, voitte sitten tutkailla sen kautta. Ja sitten jotkut on tästä, okei, niin miksi ne ei anna kuvia, videoita itsestään. Siellä on sellainen niin sanottu Prime Directive, mikä tunnetaan Star Trekissä, se kuvaa sitä aika hyvin. Se on tietynlainen vaikuttamattomuussuunnitelma, mikä on siellä, vaikuttamattomuuslaki. Siellä ei suoraan saa vaikuttaa kehittyvän lajin kehitykseen. Ja mitä tarkoittaa suoralla vaikuttamisella? Sitä, että olisi suora videoyhteys sieltä, että ne todistaisi, että ne on siellä aluksella. Sitä, että aluksella kontaktihenkilöt ottaisi kuvia, jotka on käynyt siellä aluksella, mutta kappas vaan, sieltä ei kuvia koskaan ole. Se, että olennoista annettaisiin suoran kuvia. Jonkun verran on vuodettu ja annettu kuvia tietyssä muodossa. Esimerkiksi tämä Svarun kuva, mikä täällä on, niin ne tietyllä tavalla kiertää sitä lakia. Tämä kuva on Svarusta, mutta se ei ole suora kuva hänestä, vaan hän on joutunut tietynlaisilla projekteilla sitä tekemään, eli se joutuu ottaa huonolla resoluutiolla ja sitten upscaleamaan sen, jolloin se pystyy kiertämään sitä lakia, että se ei suoraan ole itsestään antanut kuvaa. Eli tämä on se pointti, mutta tältä hän näyttää. Eli on samaa geenipoolia, Pleiadialaiset on samaa geenipoolia. Mutta yleisesti ottaen ei saa. Sen takia aluksilla monet on kertonut myös kontaktihenkilöt siitä, että on koittanut kuvata ja siellä ensinnäkin kamerat ei toimi. Monen aluksen energiakenttä on semmoinen, siinä tietynlainen säteily tai energiakenttä. Siellä ei digitaaliset laitteet toimi. Kuulemma analogiset kamerat toimisi tai valokuvakamerat toimisi, jos se ne ottaisi. Mutta siellä ei anneta ottaa kuvia. Ja monesti ihminen on siellä saattaa olla transsissa. Eli se ei pysty normaalisti normitietoisuuden tilassa toimimaan siellä. Joskus sen tietoisuus on siirretty sinne. Eli se näkee, mitä siellä tapahtuu, mutta se ei ole fyysisesti paikalla, niin se ei pysty ottaa kuvia. Se on kiellettyä toimintaa. Mutta kuvia jonkun verran löytyy, ja mulla on erikseen niistä myös luento, missä olen esittänyt parhaita todisteita avaruuselämästä, valokuvia, videoita, armeijan vuodettuja audioita, jotka on myönnetty aidoksi, missä ne keskustelee, kun ne on löytänyt alasammutun aluksen, missä on eliö sisällä. David Grassin jutut mätsää myös hyvin siihen, että Amerikalla on niitä hallussa. DNA-tutkimuksia on tehty, ne todistaa aukottomasti, että on olemassa maan ulkopuolista elämää. Mulla on siitä erikseen 3 tunnin luento, tähän videon loppuun tulee sitten ne 2 tai löytyy tuolta jostain linkistä, niin mun kanavalta löytyy, mette mun kanavalle, siellä on erikseen luennot kohta, niin siellä on se todisteita avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä. Eli todisteita löytyy myös, mutta niitä ei löydy sillä tavalla, että katsoo minuutin jostain mun videosta ja sitten sanoo, että vittu mitä jeesustelua, niin kuin jotkut on tuolla ollut sillä tavalla. Että mun mielestä saa olla mielipiteitä, ei ole pakko uskoa mihinkään, mutta se, että perehtykää asioihin ensin, muodostakaa sitten mielipiteet. Koska olettaminen ei ole tiedon värtti. Jos sä pidät jotain hörhöilynä silleen sen, että se tulee se tunne, niin se tunne ei aina ole oikeas, mä voin sanoa sen. Ihmiset on liian tunne-elämiä ja ne on liikaa tässä meidän solmussa, mikä on niin kuin, meillä on luotu sellainen maailmankuva. Ja se on todella, se aiheuttaa epämiellyttäviä tunteita, että se maailmankuva rupeaa rikkoutumaan ja se saattaa aiheuttaa jopa psykoosia. Sen takia monet ihmiset ei uskalla näitä, ne lähtee mieluummin sitten leimaamaan jonkun asian hörhöksi tutkimatta sitä. Ja sehän ei tietenkään ole kauhean viisasta. Ja sitten täällä jossain kommentissa sanottiin, että no mä en kauhean tieteellisesti, mä vaan postaan jonkun tonne ja tälleen näin. Mä oon katsonut noita 100 videoita ja mä en postailisi niitä, jos mä en pitäisi niitä totena. Mä oon aluksi tehnyt sen taustatyön ennen kuin mä rupean jotain postailemaan. On paljon kaiken maailman kanavointeja ja muita, mitä mun feediin tulee ja välillä mä katon niitä ja välillä mä sitten onpas huhhuh, että menee yli hatun, niitä mä en postaile. Ja mulla on paljon fiilissä semmoisia, mitä mä en nykäis availe, koska mä oon tehnyt sen tutkimustyön ja mä oon kattonut sieltä jonkun 10, mutta ne menee ylihatun. Mutta nämä on niinku jalat maassa olevaa tietoa. Näissä kerrotaan niistä planeetista, missä ne on, kerrotaan niistä olosuhteista, millaisia ne on, kerrotaan, miten alukset toimii, miten se antigravitio, millaiset näiden alusten läpileikkaukset on. Eli kaikkea semmoista niinku jalat maassa tieteellistä tietoa, mitä voi lähteä ristivertailla ja tutkit, onko tässä sittenkään jotain niinku paikkaansa pitävää informaatiota. Tällaista. Mä tein tänne videon, ehkä jotkut oppi tästä, suurin osa mun kanavalla, mikä katsoo, niin tietää, mikä homman nimi, ja ehkä opitte jotain lisää. Mä tein lähinnä tän nyt sinne itselleni, että mä voin sitten linkata tän niille, jotka ei tiedä, mikä homman nimi, että miksi minä linkkaan Svaru Officialin ja
Elena Danahin informaatio ja miksi minä itse henkilökohtaisesti pidän niitä lähteitä luotettavana. Ja mitä todisteita siitä on, että ne on luotettavia, niin tämä video oli semmoinen. Mun kanava voi tilata, jos tykkää näistä, näitä saa jakaa eteenpäin. Jos te huomaatte tämmöistä samanlaista kiistelyä tulee jossain, niin voitte linkata suoraan tämän videon, koska tässä on käyty nämä läpi, että miksi nämä on ainakin mun mielestä luotettavia lähteitä. Ja jokainen voi tehdä itse sen tutkimustyön ja tulla sitten samoihin tai eri tuloksiin, mutta katsokaa nyt sieltä ainakin 10 videoa molemmilta, niin voitte sitten päätellä. Siellä on ihan laidasta laita informaatiota, voitte päättää, mikä teitä kiinnostaa. Kiinnostaako teitä avaruusaluksen teknologiaa, kiinnostaako antigravitaatio, kiinnostaako jotkut tietyt lajit, kiinnostaako filosofia, kiinnostaako mitä mieltä Svaru on meidän massamediasta tai jotain. Täällä on aika laidasta laitaan uusi video kertoa reptiliaaneista muun muassa siitä, koska se on yksi laji, mitä hänen mukaansa on myös meidän maapallolla maan alla asuvia reptiliaaniliskoja. Siinäkin on aika paljon nieltävää siinä hommassa. Ja jos joku aihe tuntuu hörhöltä, niin avaa se video, katso se alusta loppuun, katso pari muuta ja mieti sen jälkeen, onko vieläkin hörhö. Jos on, niin sitten et usko asiaan ja se on ok ja olet ainakin tehnyt tutkimustyösi. Nähdään tulevilla videoilla. Suomen kaukaisen liittoon voi liittyä jäseneksi, jos kiinnostaa. Ja aina pitää sitten tehdä myös rahaa tällä planeetalla, näitä korojakin on tehnyt ja näitä on myynnissä niille, joita nämä kiinnostaa. Niitä ei tietenkään kenenkään ole pakko ostaa. Ja laskut pitää meidän jokaisen maksaa ja toivottavasti päästään holistiseen yhteiskuntaan. Se on se tarkoitus tässä, että pystymme liittymään näihin galaktisiin porukoihin ja olemaan holistinen yhteiskunta, joka ei käytä enää öljyä. Päästään pikkuhiljaa siihen antigravitaatioon, päästään matkustelemaan helpommin, ei tarvitse käyttää enää rahaa ja muuta. Eli pääsemme järkevämpään systeemiin, koska tämä kapitalistinen kusetusjärjestelmä on sortumassa koko ajan lisää ja lisää. Nähdään tulevilla videoilla. Jos katsotte loppuun asti, kommentoikaa, katsotte loppuun asti. Mä tiedän, että moni teistä katsoo, mutta kaikki ei. No morjens.